Morjesta ja tervetuloa kylmille kaduille tällä kertaa. Olen täällä paikassa ja viemässä tämmöstä pakettia takaisin sen omistajalle. Eli tänään on luvassa hieman spesiaalempi jakso. Pointteja klikkaa, tervetuloa mukaan. Jos ovi kestää koputtamisen, niin koputetaan. Tervetuloa. Niin, nyt on siirrytty Korsusta tänne kenttä, vai onkohan tämä sitten jo päämaja tai etulinja? Kenttä oikeuteen. Mikäs meissä oikein edes oletkaan? Mä oon Puisava. Internetissä tunnetaan yleensä nimellä Queen Bitch. Queen Bitch. Ja se syy, minkä takia mä olen tullut tänne, tänne päämajan puolelle, niin on se, että noi pelit, mitä mä oon unboxaillut, niin ne on osittain ne on mun omistuksessa ollut, mutta mä olen lahjoittanut ne aikanaan tänne jättimuseoon, joka on tämä paikka. Kotisotilasmuseo. Kyllä. Pelimuseoon, joka on Laurin kokoelma. Ja kerropa vähän sun kokoelmasta, koska se on aika mittava kuitenkin. Mä hyllytän pelejä samalla tavalla kuin toiset hyllyttää kirjoja. Mä hyllytän kirjoja kyllä myös. Suurin osa bigboxeista, mitä mulla on, on ihan aikanaan omia hankintoja. Aikalaishankintoja, niin sanotusti osa on sitten jälkeenpäin. Osa on saanut sulta aika isolla. Sitten on myös tässä nyt lähinnä sitten modernimpaa tuotantoa DVD. Siellä on figua ja siellä on peliä ja siellä on CD:tä ja siellä on DVD:tä ja on varmaan Blu-raytäkin joukossa. Ja näyttäisi olla Hausjärven lukion projektikin Lordimaan paha päätynyt sun hyllyyn, ei huono. Sekin on myös niin museoitunut. Kyllä, no niin, se on hienoa. Joo. Täältähän löytyy siis kaikkea tosiaan, hyvin paljon muutakin kuin seikkailua. Joo. Modernit seikkailut nyt on pääasiassa tullut tuosta tiimistä niin kuin, tai kokista tai muista. Mistä pääasiassa modernit pelit muutenkin. Tuppaavat olemaan. Konsolipelejä en juurikaan ostanut uutena, ne on lähinnä kaikki kirpparitavaraa. Ja sitten tosiaan muuten PC-puoli on pääasiassa sitten muuta kuin seikkailua nämä, että ne on tuo bigboxeja ja digiostoja. Grey Matter, joka oli siis Gabriel Knightin Jensenin myöhempää tuotantoa. Ei ihan niin hyvä kuin Knightit, mutta oikein mainio. Voi suositella kyllä ihan kaikille. Olen kuullut, mutta en ole pelannut. Ja Jeesus. Jeesus Kristuskin on täältä hyllystä. Et jos miettii, että mihin hän kolmannen päivän jälkeen, kun astui sitten yläkertaan, niin se on täällä Laurin ylähyllyllä sitten se taivaspaikka hänellä. Luonnollisesti Firefly löytyy. Siitä valitettavasti ei Blu-ray-boksia ole vielä. Ei vielä ole, mutta onko sitäkin noin monta? Siitä on kolme tuotantoa. Kolme? Mä luulen, että se jää yhteen tuottariin. No. Meillä on tänään siis ajatuksena, että me puhutaan Gabriel Knightista. Ja varmaan aika paljon muustakin, koska kyllä mulla saattaa olla hieman tangentin vikaa. Se saattaa vähän lipsahtaa aiheen sivuunkin, mutta otetaan yksi asia kerrallaan ja nyt aloitetaan Gabriel Knightista. No niin, nyt päästään itse asiaan, eli Gabriel Knightin unboxailuun ja pienen tämmöiseen niin kuin keskusteluun aiheesta. Ja aloitetaan heti kättelyssä. Gabriel Knight 1, Sins of the Fathers. Heti ihan kärkeä mielipide Gabriel Knightista. Sierron kärkitavaraa. Ja seikkailu ja kärkitavaraa yleensäkin, koska se on vakava. Siis se on. Olihan meillä Police Questeja ja niin kyllä edespäin, mutta tämä oli ihan erilaista kuin mitä kaikki muu. Kyllä, ja siis tässä kannessa tosiaan lukee Supernatural Psycho Thriller, eli tässä oli yliluonnollisia elementtejä. Tämä Gabriel oli tämmöinen saksalaisen sukujuuri oleva Schattenjäger, varjometsästäjä, joka sitten pyörittää tämmöistä harvinaisten kirjojen kauppaa. Tämähän on sinällään spoileri, koska
Gabriel ei sitä alussa itse tiedä. Tämä on origin story tavallaan. Se on alun perin, joo, se pyörittää okkultististen kirjojen kirjakauppaa ja on huonosti menestyvä dekkaristi. Kyllä. Mutta spoilerina se tässä takakannessa lukee heti. Kyllä. Gabriel Knight is last line of Shadowhunters. Joo. Jane Jensen oli tähän mennessä ollut King's Questia kirjoittelemassa. King's Quest kutosen, muistaakseni. Ei kun kutosen joo, ton Roberta Williamsin aisaparina. Joo, ja mun mielestä se on ollut aikaisemmin sivu niin kuin jeesinä, pienempänä jeesinä. Ainakin jotakin Sierralla on tehnyt muutakin. Kyllä. Jane Jensen erittäin niin kuin Sierran näitä, ehkä en nyt voi sanoa vähemmän tunnettuja, mutta kuitenkin niin kuin ei niin korkean profiilin, vaikka sopisi ollakin. Mutta skenessä toki hyvinkin tunnettu. Kyllä, ja siis Jensenillähän on sitten, varsinkin sitten myöhemmillä vuosilla, niin ihan itsellään kirjailijan ura. Joo. Että viimeiset 10 vuotta se on käsittääkseni tehnyt homoerotiikkaa. Homoerotiikkaa? Kyllä, näin on niin ymmärtävä. Se tekee sitä jollain muulla nimellä, mutta No niin. Ja ensimmäinen ja toinen Gabriel Knight niin on novelisoitu myös. Jensenin itse novelisoitu. No se luulisi, että siinä on silloin laatu jo kohdalla, mutta nyt avataan tämä rasiainen ja jumaleison, mitä täältä löytyy. No, Sierra Originals, Gabriel Knight, eli siis tämä on tämmöinen joku jälkijulkaisu ilmeisesti. Tää. Kyllä, sen on varmaan laatikko sit siellä erikseen. Joo. Tässä on tämä kansilehdykäinen. Aha, täällä on vähän sivuja irronnut. Hyvin tämmöinen tyypillinen Sierran, voiko sanoa puiseva kansilehdykkä, mikä on. Siis osa näistä niin kun Sierran isostakin tekijöistä, niin esimerkiksi aloitti kirjoittamalla näitä manuaaleja näihin peleihin. Et hyvin eipä täällä mitään kovin mielenkiintoista nyt äkkiseltä jotain. Se on sen takia irti, kun se on addendum. Joku lisäliite. Okei, okay, you must write on the wall of the tomb a piece of red brick. Kun siellä on tietyt putslet, niin toi opettaa sen putslen pelin tavallaan mekaniikan. Juuri näin. Kirjoittaa sinne juttuja sinne. Se ei kerro mitä sun pitää kirjoittaa, vaan se, että niin kuin, miten. Joo. En tiedä miten Jane Jensenin kanssa meni, mutta Scott Murphy ja Mark Rowe sanoi, että he ei ole sanonut penniäkään näistä uusjulkaisuista. Sitten on vähän nätimpi manuaali. Tämmönen, se ei ole manuaali. Ei ole manuaali. Ei. Tää on sarjakuva. Kyllä, se on se. Tämä on sarjakuva ja siis tämmöstä niin kuin Ysäri Grimdark vähän valokuvista. Tulee toi Max Payne. Kyllä. Vahvasti mieleen. Hyvin omanlaisensa. Jotain noita jahtimeininkiä 1700-luvulla. Se on käytännössä niin kuin pelin prologi. Joo. On siis niin kuin, kyllä mä uskon, että Max Payne se pelanneet niin kuin tunnistaa tämän stylin. Tämähän on tullut siis 93 tämä Gabriel Knight 1, jos en väärin muista. Jotain sen suhteen, joo. Tää oli siis sanotaan näin, että kyllä mä väitän, että ne oli ne Sierran parhaat vuodet ehkä. Silloin tuli Space Quest 4 ja tämä King's Quest 5 tuli pari vuotta aikaisemmin. Ja se nyt on, onko se nyt sitten niin hyvä, mutta se nyt oli kuitenkin niiden yksi suurimpia hittejä. King's Quest 6. Aivan mahtava hieno sarjakuva. Tällaisia ei niin kuin nykypäivänä tule, mutta tämä näyttäisi nyt enemmän. Tämä on Technical Manual. Kyllä. Siinä on Gabriel notkuu kirjakauppansa edessä. Siis Gabriel Knight 1:stä, niin mulle se päällimmäinen fiilis tästä tulee. Tämä oli aika siis suht pitkä peli, mun mielestä seikkailupeliksi, jos en väärin muista. Ja siinä varmaan osittain aiheuttaa sen, että se ollaan melkein kokonaan New Orleansissa. Joo. Että se itse asiassa jopa mun mielestä hiukan rikkoo sitä se, että siellä sitten tosiaan viimeisessä kolmanneksessa käydään Saksassa ja Afrikassa kääntymässä. Joo, ja siinä oli niitä jotain ihme demoneita siinä lopussa, jotain punaisia mörköjä. Siellä on zombeja muun muassa Afrikassa. Käyttöliittymähän oli siis tämä vanha, vähän editoituna. Oliko se siellä vielä? Ja se oli ruudun yläreunaskin vielä tässä. Joo, kyllä. Joo, ja siis
Tim Curryn ääninäyttely on mun mielestä paras peli ääninäyttely, mitä Sierralla on. Ehkä toi Quest for Glory 4 kertoja on aika lähellä, toi John Rhys Davis tai sitten tämä Space Questin hilpeästi ylivetävä Gary Owens, mutta päähahmon niinku upeasti ylivetty. On tosiaan ensimmäisessä ja kolmannessa, että joo. Kakkonen sit mikä oli Full Motion Video, niin siinä on se joka sitä näyttelee siinä. Ja Jensen nimenomaan halusi sen kolmoseen Karin takaisin, joo. Vaikka oli tyytyväinen sen niin kakkosen esitykseen. Mutta. Kyllä. Ne on kaksi eri hahmoa ihan selkeästi. Kyllä. Joo, siellä on näitä putsleja, jos siitä jotain selvää sattuu saamaankin. Gabriel Knight 1 oli kyllä tosi hyvä, mutta mulla itsellä henkilökohtaisesti se nousi niinku kyllä kärkikahinoihin. Ja mä luulen, että tää on varmaan niitä, jotka kestää vähän paremmin niinku uudelleenpeluuta niinku tälleen vuosien jälkeen. Mutta mä pelasin tän itse siinä vaiheessa, kun seikkailupelit ei enää ollut mulle se varsinaisesti se isoin juttu. Joo, vissiin jossain aikaisemmassa videossa taisit mainitakin, joo. Että siinä vaiheessa, kun seikkailupelit olivat kuolemassa. Jo. Kyllä. Voisi ehkä sanoa, että niin, ne oli niin kuin siinä vaiheessa vielä huipulla, mutta loppu oli jo niin kuin tulossa. Mutta siis hetkinen, nyt kun lähdetään katsoa, no Gabriel Knightin äänenä Tim Curry, en muistanut, että Mark Hamill, eli Luke Skywalker oli Mosleyn ääninäyttelijänä. En olisi kans muistanut. Mutta välittömästi, kun sanoit Mark Hamillin nimen nyt, niin muistin, että se on Mosleyna nimenomaan. Sitten Michael Dorn, mitäs se on näytellyt? Se oli tämä ensimmäisen Bladein pahis, muun muassa. Eikö se ollut Eikö se on Stephen Dorff? Stephen Dorff, Dorn, niin. Onko Dorn sitten toi, siis Worfin näyttelijä? No se lukee tässä kohdassa nyt, ketä se näytteli, niin ei tarvitse pohtia sitä enempää. Mutta sitten Jim Cummings, joka on erittäin niin kuin, varmaan niin kuin tuhannen äänenmies. Muistaakseni se oli Nalle Puhin virallinen niin kuin puheääni ainakin hänen tunnetumpia rooleja. Ja Linda Gary, kans tämmönen niin kuin hirmu monen pienen roolin, pieni nainen, mutta suuri näyttelijä. Eli aika kovia nimiä siis kyllä, kuitenkin kyllä. Täällä on. Siinä on tiimi, aikamoisia hippejä, hän on näytti olevan 90-luvullakin vielä. Katsotaan, onko tuo tuttuja nimi. No ei kyllä, mulla ei muut nimet sano mitään kuin toi Jane Jensen itsestä. Tai itse. Muut on niinku tämmösiä vähemmän. Ei oo mitään starakehittäjiä. Joo, mä en usko. Mut sitten, ei juman kautta. Ei saasta. Ja siis sehän, disketeillä. Sehän tästä teki niinku tiiliskiven. Niitä on, onks niitä 12? Näitä on 11, kun näitä oli, vai oliko täällä diski 12 jossain joukossa? Joka tapauksessa toistakymmentä. Toi nivaska painaa. Ja sit kun tää laatikko on vielä pikkusen paksumpi kuin normaali, niin kuin normaali, se standardin mukainen big box. Joo. Toi laatikko silloin, kun se on ladattuna, vaikka se olisi ilmankin CD-painosta, mikä sinne on jälkijättöisesti laitettu, niin se on tiiliskivi. Se kiittämättä täällä on tavara. Sitten tässä on tää tosiaan tän jälkijulkaisun tämmönen pikkupahvilaatikko. Ja mukana on Gabriel Knight 2 demo. Mutta muilta osin A Neo Gothic Adventure Worthy of the Very Best Hitchcock Film. Elikkäs tässä nyt vertaillaan Hitchcockia. Ei se nyt ihan, en mä tiedä tuleeko nyt Hitchcock niinkään mieleen, mutta miksei. Miksei sekin? Vuonna 93 se on, niin se on ollut se ehkä, on ehkä vähän ollut semmonen. Mulle tulee ehkä niinku joku David Fincher milloin toi tuli toi Seven, on varmaan 95. Niin, että se on suurin piirtein näihin aikoihin, mutta tai 93, että juu. Ja sitten on näitä diskiversiohan siis ei ole talkie, että se on pelkästään CD-versio. Että mäkin olen aikanaan Tim Curryä kuullut sitten ensimmäisen kerran kolmosen kanssa vasta, että mä oon tuon kakkosen pelannut. Tai ykkösen joo. Pelannut niin kuin ääni talkiena vasta joo. Myöhemmin. Sitten on nämä hintlainit. Nämähän oli Sierralle tärkeä tulonhankintakeino. Vaikeita putsleja, että pitää soitella tonne hintlainille ja sitten näitä tässä muuta. Tilauskaavake, millä voi tilailla näköjään heidän pelejään.
alkaen Betrayed Grondorista, eli täällä on tungettu niinku sekaisin noita Dynamicsin ja Sierran pelejä. Ei ole millään lailla näköjään eroteltu niitä tässä. VGA ja EGA-formaatti on saatavilla suurimmasta osasta. En tiennyt, että Betrayed Grondoristakin on EGA-versio olemassa. Joo, Larry Vitoseen asti, Kings Quest 6. Aikamoinen lista, siellä on peli poikineen ja tota, no eipä näitä kyllä Suomeen tullut varmaan näiden kautta monenkaan tilaamaan. Ja sitten on vielä takuutodistukset. Aika lailla tämmönen täysrasia. Mut joo, Gabriel Knight on kyllä ihan helposti menee sinne kärkipäähän näissä Sierran seikkailuissa. Ja siinä oli sellainen myös sen lisäksi, että se oli niin kuin aikuisuudeltaan uutta. Niin tota, Sierran muihin verrattuna, että esimerkiksi siinä pystyy kuolemaan. Kyllä. Mutta ne on reiluja. Siis siinä mielessä, että tota, niin kuin ihan mistään satunnaisesta ei. Niin silleen, että jos sä kuolet, niin siihen joo, on joku semmoinen. Se saattaa niin joskus olla yllättävä. Sä meet yöllä, murtaudut voodoo-kauppaan, niin siellä on vapaana boa, joka käy sun kurkkuun kiinni. Joo. Ja sun pitää äkkiä tehdä jotain. Mutta se kaikki on tehtävissä siinä. Sä et pysty jäämään ainakaan designillisesti. Mun mielestä ei ole jumi-juttuja. Tää oli niinku sitä aikaa, kun Sierralta niinku karsittiin melkein nää umpikujat veke. Et ne oli enää sellaisia pieniä ja pikku umpikuja ja saattoi olla jotain bugeja. Mutta tota, niin se on kiitollista. Aika kauan siinä meni, että se saatiin niin kuin silitettyä pelifilosofiasta pois, mutta tota, niin, onneksi näin. Hyvä, siirrytään eteenpäin. Seuraavaksi otetaan Gabriel Knight 2, The Beast Within. Ja tätä en ole pelannut itse lainkaan. En edes kokeillut. En edes nähnyt pelifuutakea. Mä oon pelannut sen varmaan niin kuin 1.3 kertaa. Okei. Okay. Tota, oon pelannut sen aikanaan kertaalleen läpi ja sitten joskus tuossa GOG-julkaisuna on, koska tietysti täytyy sieltä hankkia toiseen kertaan. Niin tota. Tää oli sitä aikaa, kun Sierralla ajateltiin, että tulevaisuus on multimediassa. Ja tota, Ken Williams oli ihan vakuuttunut, että jengi kyllästyy ihan näillä näppäimillä räiskintäpeleihin. Ei kyllästynyt, spoileri. Ja tota, niillä alkoi tulla semmoinen kuva, niin kun, että jos nyt Ken Williams ajatteli, että he ei ole, se ei nähnyt Sierraa niin kuin pelifirmana, vaan enemmän tämmöisenä niin kuin viihdealan jättitoimijana. Ja tässä vaiheessa taisi olla peräti niin, että Sierra oli markkinajohtaja PC-puolella. Mutta tosiaan tämä on täysin videopohjainen. Kaikki näyttelijät on niinku oikeita näyttelijöitä, joskaan en nyt osaa sanoa, onko ne tunnettuja sellaisia, mutta tutkitaan asiaa kohta. Ykkönen pyöri niinku voodoon ympärillä ja oli niinku Gabrielin alkutarina, mutta tässä on sitten ihmissusi. Käydään perehtymään. Ja tää oli siitä harvinaisen FMV-videoksikin vielä, että tota, aika paljon tehtiin sitä, että on näyttelijät. Kyllä. Videoitua ja sitten tota, taustat on piirretty, joo. Joo, tässä on tosiaan taustakin valokuvia. Jeps. 6 CD:tä lupaa kansi ja Windows 95 yhteen sopii. Katsotaan, julkaisuvuosihan tälle on 95, eli tää on nyt sitten sen pari vuotta myöhemmin. Ei oo enää diskettejä. Ei oo diskettejä, on aivan. CD:tä siis melkein yhtä paljon kuin ihan hirveä rompukka. Eli siis toisin sanoen se tarkoittaa sitä, että diskettiversioon nähden, niin tässä on niin kuin 700 kertaa enemmän. Niin kuin No toki voi täytyy verrata siihen, että se periaatteessa siihen talkieversioon, joka on niin sen CD-versioon. Aivan. Ääni. No perskeletto, näinhän nämä aina menee. Nää ihmettä on ehjä tää, koska nämä taittuvat CD-rasiat aina rikki kyllä silloin. Joo. Elikkä tässä on nyt siis Jane Jensen ollut tota, hommissa. Oliko sillä tässä joku sellainen kaveri vai oliko tämä sen niin kuin ikään kuin? Mun mielestä kaikki kolme on Jensenin written design by. Kyllä. Gabriel ja Grace on. Elikkä tässä on nyt niin kuin kaksi eri tarinaa. Joo, tässä pelataan Gracella myös. Joo.
naispuoliset sankarithan oli Sierralla ihan arkipäivää tässä vaiheessa. Manuaali on ei ole ihan yhtä niinku näyttävä kuin tuossa äskeisessä, eli täällä on niinku asennusohjeita. Welcome to the dark and lowly world of the Shadow Hunter. When last we traveled the twilight with Gabriel Knight, he was in New Orleans doing research for the book on occult. Mutta tää oli nyt sitten Saksassa tapahtui tää Joo. story. Ja se on muistaakseni niin, että Grace, joka oli siis sen ykkösessä jo apuna joo, kirjakaupassa, niin se kyllä. pitää kirjakauppaa New Orleans joo, niin edelleen. Joo, tässä lukeekin joo. Joo, eli kaksi eri seikkailua. Mutta näähän on siis... Tai siis yksi seikkailu, mutta niinku kahdella eri... Joo, joo. Toi pelien kestothan oli siis niin kuin, että kun katsoo noita läpipeluvideoita niin kuin eri seikkailupeleistä, niin mun mielestä 20 minuuttia niin Space Quest 1 on pelattu alusta loppuun. Mutta nämä ei taida olla ihan sitä. Tämä on muistaakseni, kun niinku sanoit tuosta ensimmäistä, että se tuntuu pitkältä. Joo. Niin muistaakseni tämä on kyllä myös ihan FMV-seikkailuksi aivan täysmittainen. Joo. Pituutta löytyy. Kyllä, että nämä mulla ei siis oikeasti ole Fantasmagoria, tämä Fantasmagoria 2, ne nyt taitaa olla niinku näiden full motion video. Aika pitkälti joo. Joo. Ja Fantasmagoriahan oli ihan mieletön hitti. Se tuli vielä 7 CD:llä, että piti vielä nokittaa niinku tästä se yksi saakeli. Mutta oliko tämän peli, niin kun, pelattiinko sitä kuitenkin niin kun, silleen, että se klikkaa? Ihan point and click, joo. Ja siis just niin, että se, niin kun, et kun sulla on hahmo ja sulla on tausta, joo. niin se ei ole videokuvaa. Sulla on hahmon digitoitu kyllä erikseen. Et ne on, niin kun, on liiku... Mun mielestä ne ei hirveästi liiku siellä niin kun, omin, että sä et liikuttele pitkin skenee, joo. vaan sillä että se seisoo yhdessä paikassa. Ja sitten niin kun sä klikkaat jotain, joo, niin joo. se kävelee sen luo. Joo, siis mulla tuli näistä, mä oon ehkä vähän elänyt väärässä tiedossa tavallaan, kun mä oon ajatellut jotenkin aina, että nää on vaan niinku, että pelaa lähinnä niinku tämmönen interaktiivinen video, mutta... Joo, ei, toi on kyllä ihan legit seikkailu, ja no niin. se, että kyllähän se nyt, kun on halpoja näyttelijöitä, niin se on kämppiä. Mut se ei oo samalla tavalla, se ei oo niinku... Se on tehty tosissaan, kuin siis... Joo, no... Niin tosissaan kuin silloin vaan kykeni. Niin. Se on tehty vakavasti, sanotaan joo. näin. Mut hetkinen, mun piti nyt unohtu katsoa siis nämä näyttelijät, ketä tässä oli. Onko täällä niinku cast of characters täällä lopussa? Kyllä, Dean Erickson ja John Takahashi. Erikssonilla on käsittääkseni myöhemmin joku konsulttifirma. Että se on tehnyt jotain muitakin näyttelijätöitä, joo. mutta hyvin vähän. Kun mä nyt katson tätä näyttelijälistaa, niin ei ne ole kyllä tänne semmosia niin kuin tunnettuja näyttelijöitä saanut kyllä mukaan ketään. Ei yhtäkään nimeä, minkä tunnistaisi edes jostain Babylon 5:sta tai... No en mä Star Trekista hirveästi. Voi ettei, täällä on käynyt vielä painovirhe, tossa on niin kuin unohtunut painaa tabulaattoria tossa. Ei voi, no, ei se mitään. No, oli miten oli. Oman aikansa tuotteita ja kai tääkin ihan hyvin menesty. Ja on tällä faneja ihan paljonkin. Mä oon pelin fani. Se on erittäin hyvä peli. Ei FMEn ansiosta, mutta siitä huolimatta. Siitä huolimatta. Katsotaan sinne, kun mennään tähän katalogiin. En mä hirveesti ehkä siihen nyt käytä kuitenkaan aikaa, niin mitä muuta. Täällä on takuukuitti palautettavaksi. Kaikki osoitetta myöten. Seksuaalista suuntautumista ei kysytä, mutta melkein kaikki muu selvitellään siinä. Pikkukatalogi vuosilta 95-96. Olisiko täällä mitään helmiä? Inka. Omituinen peli, missä pelaaja elää jossain rinnakkaistodellisuuden tulevaisuudessa. Oliko se semmonen silmikuva? Joo, mun mielestä full motion. Se oli sellainen, mitä mä niinku kammosin ehkä. Joo. Voisi kuvitella, mutta mä en muista ikinä pelanneeni sitä. Mutta... Joo, siinä lukee Action. Siinä oli jotain avaruuslentelyä ja alieneitä ja kaikkea muuta. Niin olikin, joo. King's Quest 6, en sitäkään pelannut. Ja Battle of the Bugs. Battle Bugs. Military Strategy with Humor and... En tiedä. Menkö sinne? Tykkä reaaliaikastrategiaa ilmeisesti.
Sitten on tämmönen vähän isompi katalogi, no siinä on heti kärkeen toi Phantasmagoria. Se ei ollut kovin hyvä peli. Joo, mä en oo sitäkään pelannut. No se ensimmäisen tahan. Gabriel Knight 2, Lost in Town. Mikä hemmetti tää on? Näyttää sun jotain 80-luvun, no sanotaan B-luokan filmiltä, mikä on nyt niinku pelimuotoon tuotettu. Et ei siinäkään kyllä mikään tunnettu näyttelijäkaan. Larry-kokoelma, Police Quest-kokoelma, Thorin's Passage, onko sulle tuttu? Nimenä, se oli semmonen piirroselokuvamainen. Joo. En oo pelannut itse koskaan. En mäkään. Tää oli mun mielestä Alloven yritelmä murtaantua pois tuolta. Pois Larryn irstailumeiningeistä. Sitten on King's Quest 7 ja kokoelmaa. Ja sitten tässä surullisen kuuluisen Space Quest 6. Hyvin tuskallisen tien kulkenut peli sekin. No siinä on tämä Space Bugs. On kyllä Battle Bugs ja Space Bugs vierekkäin. Ei saakeli niinku mitään. Caesar 2 oli niinku niiden yritelmä tehdä SimCity. Kokeilin sitä joskus, mutta ei ollut oikein mun juttu. Outpost. Siinä se taisi olla yksi niitä Sierran pahimpia mokia. Se tuli pihalle ihan ennen kaikkea niin kuin etuajassa. Tai siis se ensin viivästyi ihan hemmetisti, sit se piti saada pois. Ja siellä luvattiin maat ja taivaat ja puoletkaan ominaisuuksista puuttu pelistä. Ja sit jos niitä lisättiin jälkikäteen, ne oli enemmän tämmösiä niin kuin kosmeettisia. Outpost oli Sierran iso vika, tikki. Ja Pinball, Loadrunner, Texter. No joo, nyt vähän eksyttiin Gabriel Knightista, mutta pysyttiin vähän teemassa kuitenkin Sierran. Epäilen, että ollaan vielä aika turvallisilla vesillä tangenttien kanssa. Joo, siis Gabriel Knight 2, ilmeisen hyvä, mutta todellakin itselle vähän vieraampi julkaisu. Syystä, että mua olen itse itseäni antanut huijata aikanaan. Se on kyllä, niin kuin FMV, niin se on FMV, että ei siitä niin kuin pääse, mutta jos on pikkusen valmis antaa itselleen, niin kannattaa ehdottomasti tsekata se. Ehkä mä vielä tsekkaankin. Niin, sitten viimeistä viedään, ja tää on mullekin taas tutumpi. Gabriel Knight 3, Blood of the Sacred, Blood of the Damned. Ykkönen oli vampyyri, eikö voodoota, kakkonen oli ihmissusi, ja tää oli vampyyreitä. Plus joo. Sitten kristillistä mytologiaa. Kyllä. Sotkettu sekaan. Ja tää on jälleen siis, Gabriel Knight-sarja taitaa olla ainoa Sierran sarja, missä kaikki kolme peliä on toteutettu niin kuin eri tekniikalla. Mulla ei tule muiltakaan kuin Sierralta, tai siis niin kuin Sierran lisäksikään mitään niin muuta, mikä olisi vastaavaa. Eli Gabriel Knight 3 oli vähän niin kuin Grim Fandango tulee mieleen, mutta tässä oli enemmän leikkimistä niillä kamerakulmilla. Tässähän oli siis sillä tavalla, että sä sait valita, että ohjaatko sä kameraa vai ohjaatko sä Gabrielia. Joo. Eli sulla oli vapaasti lennätettävä kamera. Joo. Niissä aina kun ollaan tietyssä skenessä se, että katu voi olla vähän pitempi tai joo, huone on pienempi tai niin edespäin. Mutta joo. Ja Gabriel Knight 3, niin no, me käydään tästä puhutaan toisella videolla vähän enemmän, mutta mä väitän, että Gabriel Knight 3 oli iso rooli siinä, että seikkailupeleille kävi miten kävi. En mä tiedä, voiko sanoa suoraan näin, mutta Mä tiedän, mikä sun argumentti on, mutta mulla on siihen hyvin tehokas vasta-argumentti. Joo, mennään siihen sitten myöhemmällä videolla, missä puhutaan tästä aiheesta ihan niin kuin paljonkin enemmän. Grafiikat on aika yrjöttävän näköisiä mun mielestä näin niin kuin tälleen 15 vuotta, no ei ihan 20 vuotta 1999 se ilmestyi. Joo, eli 20 vuotta myöhemmin, niin tämmöstä alkupään 3D, ei ihan alkupäät. On tää mun mielestä nyt siis ehkä auttavasti paremman näköinen kuin vaikka Monkey Island. On. Escape from Monkey Island. On, mikä on sinällään yllättävää, että Escape tuli seuraavana vuonna. Joo. Ja siinä on niin kuin tarkoituksenmukaisesti niin kuin sarjakuvamainen luukki. Tässä ei ole, tää on tämmönen niin kuin, jos sarjakuvana piirtäisi niin kuin realistista, kyllä, niin sen tyyppinen. Kyllä. Joo.
mä muistan aikanaan, että oli tää silloin ihan kohtuullisen näköinen, mutta tää ERLY 3D, aikainen 3D tää siirtymävaihe, niin se oli mun mielestä vähän niinku panttasi resettinappulaa niinku peligrafiikoille. Et ne palautui ihan lapsen kenkiinsä, kun ruvettiin tekemään tätä uutta stailia, mutta on kai silläkin faninsa. Jaaha, täällä alkaa taas tanakasti Jane Jensenin kirjoittamalla sarjakuvalla. Tyyli on tuttu, tuttu puttu. Nää on tämmösiä niin kun, joko nää on tehty tietokoneella ja sitten vesiväriefekti lyöty päälle, tai sitten nää on tehty suoraan vesiväreillä, en tiedä. Varovasti veikkaisin, että nämä on kyllä ihan tietokonegrafiikkaa tai valokuvista. Uskaltaisin väittää kans. Veikkaisin itse asiassa, tässä ei ole se niin kuin valokuva-alku, että se alkuperäisenä olisi valokuva-efekti, ei ole niin vahva kuin mitään tosi ykkösen sarjakuvassa. Joo. En tiedä, siis tämä on, jos tästä tyylistä tykkää, niin mikä siinä. Mutta en tiedä, jaksasinko itse lukea kokonaista paksuusarjakuva-albumia, joka on tällä tyylillä toteutettu. Mä tykkään hirveästi tyylistä ja mä en jaksasin lukea sitä sivuakaan pitempään kuin mitä noi on kummassakaan. Et se on niinku, se toimii just ton kokoisena, mutta jos puhuttaisiin kokonaista albumista, niin ei. Ei. Kyllä. Tää on sinällään jännä, siis pelissä on ilman dialogia introna Tästä hyvin typistetty versio niin kuin animaationa. Se, jos tätä sarjakuvaa ei lue, niin mun mielestä siitä niin kuin videosta ei saa sitä samaa kuvaa tapahtumista ollenkaan. Joo. Tässähän siis tarina, tässä mennään Ranskaan. Rennes-le-Chateaun kaupunki, joka on siis ihan todellinen paikka Ranskassa, missä on pieni kirkko, mutta melko kuuluisa sellainen, joka on tähän peliin niin kuin mallinnettu ilmeisen realistisella ymmärtääkseni tavalla. Ne ympäristöt on hyvinkin tarkasti. Joo. Niin kuin. Joskus aikanaan mulla oli kyllä ihan haaveena, vaikka siis mun mielestä Gabriel Knight 3 ihan ok peli, myöhempien aikojen seikkailupeli, mutta se inspiroi, että mä halusin joskus kyllä käydä Rennes-le-Chateaussa, joka on joku, se on todella pieni kaupunki mä tai kylän tapainen. 2001, olisikohan? Pari vuotta ilmestymisen jälkeen mä oon käynyt Pariisissa, viettänyt päivän Louvressa. Kyllä mä kävin Mona Lisankin katsomassa, mutta voi kertoa, että sitä Arcadian Separatie-maalausta hain huomattavasti pitempään. Asiahan ei auta yhtään, että saman sukunimisiä maalareita on siellä enemmänkin. Niitä on useampi sali siellä peräkkäin. Joo, ja siitä samasta taulusta on niiltä samoilta tyypeiltä useampi versio. Kyllä se löytyi sieltä loppuun. No niin, se löytyi sitten. Ja siis tämähän on niin kuin, Gabriel Knighthan niin kuin aika paljon, siis New Orleanskin oli, niin kuin, no se nyt oli sinne sarjakuvamaisempi, mutta nämä on ihan todellisia paikkoja, tosin kuin jossain Space Quest ehkä voidaan unohtaa, mutta niin kuin, vaikka Police Questissä tapahtui niin kuin Lyttonissa, joka ei ole mikään oikea paikka, ja Larryt oli Lost Agesissa ja näin edespäin, mutta nämä oli ihan todellisissa paikoissa. Joo, ja tosiaan siis 2 ja 3, niin siellähän on hyvin paljon, niin kuin sekoitetaan nimenomaan oikeata historiaa ja muuta, minkä ympärille se mysteeri rakentuu. Tätä voisi vähän sanoa sellaiseksi niin kuin proto Assassin's Creediksi niin kuin ton ikään kuin taustajuonen perusteella. Että joo, ja sanotaan näin, että mulla on siitä semmonen spoilerilausunto tuossa myöhemmin myös. Että selvä. Joo, CD-tä, ja vielä tässä vaiheessa ollaan CD-puolella vahvasti, mutta kun pelit on polygoneihin siirrytty, jotka vie vähemmän tilaa kuin full motion video, niin 3 CD:lle on saatu runtattua versus toi 2:n 6 levyä. Ja manuskasta, katsotaas vähän tämän, mua kiinnostaa tässäkin nämä ääninäyttelypuolet jonkun verran. No tää on vaan tää kansilehtinen onkin vähän. No täällä on tässä kohdassa Havas Interactive, elikäs niin kun hetkinen, niin tässä kohdassa Havas on niin kun ostanut jo Siusi on mennyt konkkaan. Elikkä Sierra on ollut pelkästään brändi. Joo, Walter Forbes on istuu jo linnassa ja Ken ja Roberta on purjehtimassa ympäri maapalloa, elikkä Havaa ranskalainen media konglomeraatti tämän sitten osti ennen kuin tämä myötiin eteenpäin. Mutta Sierran nimellä vielä julkaistiin tässä kohdassa. Tämä, luulen, että tämä voi olla joku vähän
Tää on just ollut niinku vissiin ennen sitä Chainsaw Mondaytä, eli nää on ollut niinku ihan viimeisiä pelejä, mitä Sierralla on tehty. Julkaisupäivä on muistaakseni joulukuussa 99, ja tää on ihan siis, tää on suoraan pakasta vedetty aikanaan. Jos ei ennakkotilausta, todennäköisesti ei ole ennakkotilausta, mä oon sen varmaan joko kaupasta tai sitten postimyynnistä ihan julkaisupäivänä tai parin päivän sisään hakenut. Mut ehdottomasti Sierran ihan vihoviimeisiä. Mielestäni viimeinen, mutta voi olla kyllä väärässä. Joo. Seikkailua siis nimenomaan saattoi olla jotain, julkaisuja on sen sitten jälkeen. Space Quest 7 ja Larry 8, nehän kesken kaiken sitten abortoitiin siinä vaiheessa. Havas taas näitä takuupuksi. No, näitä nyt on nähty niin monta, etteipä noin nyt mitään uutta tarjota. Sitten on Manuska. Ja tässä oli tosiaan sellainen museo, oli siellä kaupungissa. Sitten oli se kirkko. Ja sit se hotelli. Sit kyllä pyöritään ympäri maakuntaa. Niin sitä juu maakuntaa Motskarilla, jonka... Skootterilla. Skootterin, niin... Joo, no ei mennä niin pitkälle vielä. Niin tässä oli tällaisia time-blokkeja, elikkä niinku päivä kuluu, että se niinku yksi tapahtuma-aika aina niinku yksi päivä tai yksi aamupäivä, eikö se jotenkin näin mennyt? Joo, siis kellonajasta kellonaikaan, mutta se ei ole mitenkään juokseva se aika, se on tavallaan niin kuin chaptereita. Kyllä, mutta samahan se tuossa ykkösosassa niin oli päiviä. Joo, niin kyllä. Viikon ajanko se nyt sitten kesti se varsinainen. Ja muistaakseni menee niin, että osan jutuista voi tehdä niin kuin useamman blogin aikana, kun se vaan tulee tehtyä. Joo. Ja sitten osa on niin kuin blokkisionnaisia, koska ihmiset vaihtaa paikkaa ja niin edelleen. Joo. Ja sitten oli näitä kameroita ja osa putsleista oli semmosia, niin kuin, että mun teki oikeasti mieli heittää telkkari tai siis vanha monitori ikkunasta läpi, kun ne, joku putsle oli siellä niin kuin joku murhapaikka tai joku piti tutkia. Niin yhdestä kamerakumasta näkyi se niin veritahra siellä syrjässä. Mulla meni hermot. Jouduin turvautumaan läpi peluohjeesi joissain kohdissa. Tässä kohdassa mä kyllä koitin pelaa pelit silleen niin kuin suht läpi, mutta että jos jäi jumiin, niin sitten mä katsoin hinttejä. Eli... Hint. Joo. 3D-kortit oli tullut tässä kohdassa jo, ja kaipa tää niitä hyödynsi. Mutta hyvin koruttoman näköinen pelihän tää on. Joo, ei se niin kun... Se oli ok ilmestyessään, ei mitään niin kun tajunnan räjättävää silloinkaan, koska Unrealit ja muut oli tullut jo pari vuotta aikaisemmin. Kyllä. Sitten tässä oli tämä Schattenjäger Information Database. Alkaa mennä jo vähän Marvel-osastolle nämä tietokannat, missä näillä on. Kun siinä on just se, että silloin oli 99 ja netti ei ollut vielä netti. Niin. Omat tietokannat. Kyllä. Joo. Tokihan se on niin kuin pelimekanisesti ihan järkevää, että se on joku tietty rajattu tietokanta, josta sä haet, eikä koko internet. Joo, ja tässähän oli semmosia putsleja, missä sä niin kuin tavallaan... Otit jonkun kartan ja sitten jostain lehtileikkeestä kaivoit niitä, että missä jotain on tapahtunut. Ja sitten piti pistää niitä pisteitä sen kartalle ja siitä muodostui kyllä, kuvioita. Kyllä, ja tosiaan niissä taideteoksissa on piilotettu geometria ja muuta. Kyllä. Joo, tässähän oli siis niin kun... Mä nyt spoilaan tämmöstä 20 vuotta vanhaa peliä, niin... Tässähän oli sitten niin kun... Oliko tää päähenkilö nyt niin kun sitten... Tai siis tää yksi sivu... Älä... Joo, ei mennä. Ei spoilata niin pahasti, mutta... Sanotaan näin, että käydään, käydään tämmöisissä biblikaalisissa teemoissa hyvin vahvasti. Se oli mielenkiintoinen yllätys. Se loppua kohden, kun muistan, että kun peli päättyi, niin oli sanonut, että aha, okei, kyllä. Nyt on tämmöinen sitten. Mä luulen, että tämä oli ihan hyvä kohta viheltää niin kuin pelipoikki. Että en tiedä, olisiko sitten Cabrionite 4 ollut, mitähän siinä olisi sitten ollut varmaan tonttuja. Tuohan jää... hahmojen välisissä suhteessa pieneen cliffhangeriin. Mä en enää muista niin kauan. Tosiaan ilmeisesti kun on alkanut tekemään tätä, eli pari vuotta aikaisemmin jo, niin ne on tiennyt tekevänsä viimeistä. Että silloin on ollut tiedossa, että seikkailupelit ei tule menestymään. Joo, rahahanat menee kiinni. Kyllä. Tiimi on ollut jo melko iso. Tässä on niin kuin periaatteessa kaksi sivua. Nimiä on tommonen, varmaan nykypeleihin kun vertaa, niin ihan olematon määrä. Mutta niin kuin jos miettii, että näitä seikkailupelejä tehtiin aikanaan niin kuin 4 hengen tiimeillä ja pienemmilläkin, niin tässä on kuitenkin tämmöinen varmaan 50 nimeä, jos nyt ehkä enemmänkin.
Mä muistan siis, jos verrokkina esimerkiksi Dragon Age 1 lopputekstit, niin kyllä se aika hemmätin monta kertaa ehti tulla se 30 Seconds to Marsin biisi siinä. Kun se tuli pari muuta biisiä, että se alkoi alusta kuin kaksi kertaa. Assassin's Creed 4, eli Black Flagin lopputekstit kestää muistaakseni 38 minuuttia. Joo, kyllä. Mut nyt päästiin tänne näyttelijäpuolelle, eli Tim Curry palasi tuohon Gabriel Knightin rooliin. Mosleya ei näyttele Mark Hamill tässä jaksossa. Se on David A. Thomas Jr., joka on täysin tuntematon nimi. Mikäs Grace Nakimuran ääninäyttelijä? Oliko se Lea Remini peräti? Ei ollut. Se oli joku... No, Charity James on hänen nimi tässä kuitenkin näyttelijä. Sitten Jennifer Hale, eli Femme Shep, on ollut tässä. Tätä en muuten olisi osannut edes sanoa, että on ollut. Madeline Boothain. Jennifer Halen ensimmäinen äänirooli peleissä oli Quest for Glory 4, eli hän oli Emilio Baazan ääninäyttäjä Billy West. Futuramasta myöskin tämmöinen erittäin monipuolinen ääninäyttelijä, joka pystyy näyttelemään yksin kokonaisia kohtauksia äänellä, jossa on monta hahmoa. Billy West näyttelee Vampire 1 myöskin tässä. Joo. Mutta mä väitän, että Billy West olisi pystynyt kaikki miesroolit vetämään tässäkin pelissä, paitsi Tim Curry on pikkusen hankala. Tim Currystä on pakko sanoa sen verran, että toi mikä tää on, tää Command & Conquer 3, se Space! Se on kyllä, mun mielestä niin kun se on parempi kuin monen ääninäyttelijän koko ura. Mitä jäi käteen Gabriel Knight -pelisarjasta? Mikä on MP pelihistoriallisesti? No, sanotaan näin, että mun Sierra Top 3, niin sieltä löytyy Gabriel Knightista kaikki 3. No niin, no se. Et se on niinku 3, 2 ja 1. Ne on siinä. Se on tiukka paketti. Se on tiukka paketti. Ja siis... Mä oon pelannut Sierralla vähemmän huomattavasti kuin Lukasilta. Niin se taitaa useimmiten mennäkin. Meillä mutta olen pelannut Sierraa kyllä. Ja se on ehdottomasti tossa. Ei kysymyksiä. Se on siinä. Mulla siis henkilökohtaisesti, no toi jää pois suoraan. Sitä en oo todellakaan edes pelannut. 3. Mulla nää nyt saattais olla ehkä sijoilla niinku tyyliin 4. Toi on tasapainoisempi ihan ehdottomasti kyllä kokonaisuutena, mutta toi iskee henkilökohtaisesti niin paljon paremmin. Että... Tää menisi ehkä sinne johonkin 4-sijoille. Tää jäi just sen top 3 ulkopuolelle toisella videolla. Näistä puhutaan myöskin. Erään toisen parrakkaan. Mulla on näköjään pelkkiä parrakkaita vieraita. Mä epäilen, että se on joku vissiin pääsyvaatimus. Joo. Ja tämä tässä, niin kyllä tääkin siellä top 10 nyt helposti on ainakin. Mutta nyt siinä oli tämmönen niin kuin pieni analyysi Gabriel Knightista, vähän lätinää aiheesta. Heitä kommenttia alle, jos Gabriel Knight on sulle tuttu tai jotain meiltä jäi huomaamatta tai muuta. Kiitos kun katselit. Me palataan Laurin kanssa asiaan vähän myöhemmin sitten taas. Näin tehdään. Moi!